No niin, Teemu, kerrohan mitä täällä tapahtuu. Nyt ollaan täällä keskellä taisteluita. Täällä on vittu ihan hirveä sota. Ja mitä sä teet? No, tässä on tämmöstä pientä kytkemisjuttuja. Ikään kuin. Mutta mä lähden en muuta kuin aikaa. Juuri näin. No niin, nyt ollaan EP:n uudessa boksissa. Rupee paikat näyttää sille mitä pitäisi. EP on siististi cool. Mikä zoomi? Mites valot toimii? No, ai valot. Täällähän on. Nappuloita, mistä valot toimii. Mitäs muuta täällä on? Virtaa ja on vähän lisää virtaa. Ja... siellä on kännykät toirata. Siellä on ja sitten meillä on happea ja lisähappea ja sitten on jöntileipalaatikko. Ja toinen. Ja sitten on sotalaatikko. Mitäs sieltä penkin alta löytyy? No, penkin altahan löytyy optioita, Ebersbacherin ilmastointia ja 14 kilometriä sähköjohtoa. On kaasujousee, on kaikkea. On sotamatot ja sotamatto on, on kova. Ja mikäs täällä on? Täällä löytyy peruutuskamera. Käs laittaa vähän valoja sisään päälle. Ja ennen kaikkea on jämpti tabloid. Valo riittää. Sitten näkee. Idea of what other platoons in our company have been doing. Bravo 14, a bit north of it, and there was about platoon size enemy. Some mines. Napue took the eastern road. Whiskey, the western. We fought them off. Koskue was a reserve unit, and when we got the inkling of a tank, Koskue went there and took good many shots at it, and it retreated. So tank was thrown off. Bravo 27 was taken. Crossroads, we had a little break. Koskue was ready to go. So Koskue started attacking on the route purple, full-sized enemy of reds. Red banners after the action. When the enemy was no niin, Teemu lounastaako. Mitäs meillä siellä on? Täällä on. On vasta. Makkara. Ja sitten kokista.
On hienoa, että mun jokainen syöminen ja juominen on dokumentoitu. Tää on ruokapäiväkirja vlogi. Joo, ei tarvitse kirjoittaa ylös mitä on mennyt. Mitäs me tehdään tässä risteeksi? Meillä on tämmönen Pask A100 tässä työvälineenä tällä kertaa. Tuhotaan kaikki.